Moniammatillinen työterveysyhteistyö työkyvyn tukena. Työterveyslääkäri Pirkon sairausvastaanotolle tulee kauppaketju Soppelan elintarvikeosaston 56-vuotias myyjä Seppo. Kauppaketju Soppela toivoo työterveyshuollolta varhaista, tehokasta ja moniammatillista työkyvyn tuen toimintaa. Sen toteuttaminen on erikseen kirjattu toimintasuunnitelmaan. Sepon selkä ja olkapää ovat kipeytyneet tavarakuormia purkaessa ja hän tulee hakemaan sairauslomaa. Pirkko huomaa, Sepolla on ollut paljon lyhyitä poissaoloja vaivojen takia. Pirkko tunnistaa, että Sepon tilanteessa on hyötyä moniammatillisen tiimin yhteistyöstä. Pirkko hoitaa akuutisti oireita ja kirjoittaa lääkereseptin. Lyhyt sairauspoissaolo on tässä tarpeen. Sepolle varataan ajat työterveyshoitajalle suunnattuun terveystarkastukseen ja työfysioterapeutin ohjauskäynnille. Seppo kertoo lisäksi pitkään jatkuneista uniongelmista ja uupumuksesta. Pirkko ohjaa hänet myös työterveyspsykologin arvioon. Työterveyshoitajan tarkastuksessa selvitetään Sepon työhön ja toimintakykyyn vaikuttavia taustatekijöitä, terveystietoja ja nykyisen työnkuvaa. Hoitaja on lääkärin toiveesta jo sopinut työterveysneuvottelun ajankohdan ja antaa Sepolle ohjeet neuvotteluun valmistautumisesta. Työfysioterapeutin vastaanotolla Seppo saa ohjeita olkapään ja selän kuntoutukseen. Samalla sovitaan ohjauskäynti Sepon työpisteelle. Työhön palattuaan Seppo harjoittelee ergonomisia työtapoja myymälässä työfysioterapeutin ohjaamana. Pirkko, lääkäri, pyytää tiimin lyhyeen palaveriin ennen työterveysneuvottelua. Kaikilla on herännyt huoli Sepon ongelmien laaja-alaisuudesta. Työterveyshoitaja ehdottaa. Sepolle voitaisiin hakea Kelan lääkinnällistä kuntoutusta. Työfysioterapeutilla on ehdotuksia työn kuormitusta keventävistä apuvälineistä. Yhteinen keskustelu auttaa kokonaistilanteen hahmottamista. Tiimipalaverissa sovitaan. Seppo lähetetään myös sosiaalialan asiantuntijan eli työkykyvalmentajan arvio- ja ohjauskäynnille. Työkykyvalmentaja kartoittaa Sepon osaamista ja mielenkiinnon kohteita. Lisäksi hän kertoo Sepolle alustavasti ammatillisen kuntoutuksen mahdollisista vaihtoehdoista ja tukee ajatusta tule-kuntoutuksesta. Työterveysneuvottelussa esihenkilö kertoo, että on ollut huolissaan Sepon sairastelusta. Pirkko kiteyttää moniammatillisen tiimin arvion tulokset. Pirkko ehdottaa Sepon työn muokkaamista ja suosittelee työpaikalle taakkojen siirtämisen apuvälineitä. Päädytään hakemaan osasairauspäivärahaa ja rajaamaan työtehtäviä. Sovitaan myös työfysioterapeutin ergonomiaohjauksesta osaston kaikille työntekijöille ja Sepon seurantakäynnistä fysioterapeutin luona. Neuvottelun jälkeen Pirkko, lääkäri, laatii B-lausunnon osasairauspäivärahaa ja kuntoutusta varten. Osasairauspäivärahajakson lopulla Pirkko saa työfysioterapeutilta viestiä. Sepon tilanne on tässä vaiheessa parempi. Omaan kokoaikaiseen työhön palaamiselle ei ole esteitä. Myös työterveyspsykologin palaute konsultaatiokäynneiltä on hyvä. Työn suunnittelu auttaa keskittymään ja huomioimaan oikeita työtapoja. Asiantuntijoiden palautteet ovat tärkeä osa moniammatillista yhteistyötä. Työterveyspsykologin havaintojen pohjalta lähdetään jatkossa tukemaan koko työyhteisön toimintaa. Työterveyshoitajan ja työfysioterapeutin seurannassa vuoden aikana todetaan, että työhön liittyvää oireilua edelleen on. Sepon työkyky on jälleen uhattuna. Työfysioterapeutti tuo Sepon oireilun esille seuraavassa moniammatillisen tiimin työkyvyn seurantapalaverissa. Tiimi päättää, että Seppo kutsutaan uuteen työkykyarvioon. Työfysioterapeutti tekee toimintakykytestejä. Lääkäri toteaa työkyvyn pysyvästi alentuneeksi elintarvikeosaston fyysisesti kuormittavaan työhön. Pirkko ehdottaa Sepolle yhteistä vastaanottoa sosiaalialan asiantuntijan eli työkykyvalmentajan kanssa. Vastaanotolla lääkäri tuo esiin työkyvyn haasteet.
Sosiaalialan asiantuntija selkiyttää ammatillisen kuntoutuksen vaihtoehtoja ja kuntoutuksen aikaista toimeentuloa. Uudessa työterveysneuvottelussa päädytään hakemaan ammatillista kuntoutusta. Moniammatillisen yhteistyön pohjalta työterveyslääkäri pystyy tekemään kattavan lausunnon hakemuksen liitteeksi. Parin vuoden kuluttua Seppo käy kiittämässä. Hänen tilanteensa arvioitiin kokonaisuutena. Oireet helpottivat ja mielekästä työtä järjestyi toisella alalla. Eri ammattilaisten osaamista hyödynnettiin työkyvyn tukena. Ehkäistiin toistuvia poissaoloja ja työkyvyttömyyseläkettä. Työuran jatkumisen lisäksi Sepon hyvinvointi lisääntyi.